missä se on? Missä se on meidän aarre, aarteemme? Me halutaan se, se on meidän, se kuuluu meille. Kirotut pikkuroistot ja varkaat, missä ne on meidän aarteen kanssa, kun me vihataan niitä. Kylmä maa kättä kalua, jalkaa puree viha, kiven kolut kovat, kuillut vanhat ovat. Ihan vailla lihaa, ihan vailla lihaa, on märkä virta lampi, paljon mieluisampi, se ei jalkaa vihaa. Se ei jalkaa vihaa, hengissä hengittämättä, kylmempi kalaman kättä. Ja nottaa juon sen aina, panssaripu ku ei paina. Nyt mieli halaa pyytämään kalaa niin mehevään. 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 Ja mä tarvitaan fissusia, fissusia. Smea kun lähtee etsimään fissusia. Ai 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 ai. Mut kun Smea kun lupas. No niin, me luvattiin, niinhän me luvattiin. Mutta aarteen pelastamiseksi, mitä hobbit jalko tehdä sen kanssa, sitä me mietiskeletään, sitä me mietiskeletään. Ja, en tiedä, se on isännällä. Ja Smeagol lupasi auttaa isännä. Ei, no niinhän me luvattiin, niinhän me luvattiin. Mutta aarteen isäntä, jos meillä olisi se, niin... Silloinhan ei me oltais isäntä. Ja silloin me voitais auttaa itse. Samalla mitä kaikki lupaukset jää Sika bada bada kidum bada bada kidum bada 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 b